Mä pysyn luupis niinku osmonauttilla. Ei, ei, ei. Yes! Huppo! Mä en oo nähnyt tällaista. Ei kukaan oo tehnyt. Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Ja tänään tulee tämmönen My Day-vlogi kautta Behind the Scenes-vlogi. Niin mä menen tonne Ariel Haslan musiikkivideon kuvauksiin. Pääsette näkemään, mitä me oikein tehdään siellä musiikkivideon kuvauksissa. Kaikkea hengailua, chillailua, BTS-matskua. Kyllä jengi tietää, mikä on homman nimi. Mä lähden tästä nyt junalla kohti Kirkkonummea, Masalaa. Nähdään siellä. Siellä mä näenkin ne jo. Siellä ne on jo kuvailemassa. Tulee hauska. Sun pitää nähdä vielä noin kaikki sisäspotit. Todellakin. Sanotaan näin, että frendi, joka otti tämän myyrän roolin, tulee roikkuu tänään sellaisesta ketjusta pää alaspäin. Se hukutetaan sellaiseen tynnyriin vielä. Joo. Vertaan överiksi. Saa tulla, ajakaa. Potenteella. Näyttää hyvältä. Loistavaa. Stopi siihen. Ulos autosta. Let's go. Ja sit tullaan tänne. Loistavaa. Let's go. Nyt ollaan jopa. Hyvää ja ihan huikea. Oliks sulla jotain? Mä en oikeesti noin vihane ei. Gangster. Älä vidiksi. Pieni pöllähdys, loistava. Eka skene kuvattu tuo noin, kuten näitte. Siellä oli Mersui, Bensei. Ja nyt siirrytään seuraavaan spottiin. Pelastus saapu. Joo, ihan tuttua. No kyllä lähti. En osaa. Mitä? Wow. Sä oltit Kiinassa. Vegan. Myyrä kannattaa syödä hyvin parukkaa ja sitten se kuuluu pureskella. Siis mä sanoin sille, että sen kannattaa syödä 10 patukkaa vähintään. Katsotaanko se hengitään? Sattuu. Sattu. Tulee sattuu. Last supper. Tee sen henkeä enää. Huomasitte, että 5 sekuntia kiukkupalkka oli melkein paikalla. Setattiin kyllä downscalattiin, kun se myit tämän tilaisuuden, niin sä puhuit, että meillä on katku illallinen, valkoinen pöytäliina. Joo. Mä mennä siihen illallisesta, kun mä syön aamupalaa. Se muutettiin. Hyvä aamupala, hei. Suklaapatukka. Mies, kun nää patukat laittaa siihen pöytään, vittu kaikille haarukat ja veitsi. Mennään siivää täällä studio. Muutamia sanoen. Mitä täällä kuvataan tällä hetkellä? Mikä tässä niinku, täs kenessä on niinku idea? Tässä on tää tapaaminen. Tää niinku friendiporukka tai rinki, joka on nyt löytänyt niinku vuotavan myyrän. Ja se ei vielä tiedä, että mitä se tullaan tekemään. Tässä pöydässä on niinku kutsuttu koolle tapan. Joo. Se kuvataan seuraavaksi. Eli ihan saapuminen tässä tehdään vähän lypsyntiä kai myös. Ja sen jälkeen mennään kohti grandi finaali. Faruk, uusi oli, että niin käytäis sun hampailla, ei väännetä. Siis mä sanoin, että tästä päivästä on tullut näiden fantasioiden toteuttamista. Ärsyttänyt. Näitä ei niin pitkään, että nyt ne pääsee purkaa kaiken. Mutta tavallaan ihan ok, siitähän mutta, mulle maksaa. Gabi, tää on leffa, ei, niin älä suutu mulle tästä päivänä. Älä suutu, kun mä teen näin. Älä tee mulle sitä. Miksi mulle? Mä en oo varma vielä tässä voi. Miksi sä yrität niinku jotenkin laskea mun arvoa tästä? Se eläytyy tilaa. Karim on ilmoittanut mulle, että on ongelma, iso ongelma, että nyt vaan täytyy niinku tulla tänne paikan päälle selvittää. Mä en vielä tiedä. Haluatko sä, Adi, kerron, kun pistää biisin ja päästä sen moodien mukaan? Joo, kyllä. Yes. Sä en tiedä, että tässä on liikaa biisi. Ai on? Okei. Ekaa kertaa kuulet tän biisin. Hei! Bars! Hauska toi baari toi. Ari! Mä freestylasin ton verseen ja se vaan tuli sieltä. Kyllä. Mä pysyn loopis niinku osmonauttilla. Ei. Hei, Gabi! Tuleeks nyt se, mistä mä teen rikosilmoituksen? Hyökkäsikö mä liian vaan? Päälle karkaus. Kamera käy. Ja YKKO. Ja yksi vielä. Tuli vähän Forza. Se tuli Forza, joo.
Mut heittää vaikka pelkäsin, vähän niinku tipaa. Joo, mä pelkäsin itse asiassa, mä katsoin nyt lippaa paskoja niin kauan. Se oli mun eka. Älä sitä mieti. Ja 1, 2, 3. Yes, oikein. Spin the fucking bottle. Wow. Bullseye. Myyrä. Kun jengi heitteli sen sipulloin. Susta tuli myyrä. Se osoittaa kikä. Se osoittaa myyrä. Pullon pyöritys. Tehtävä vai totuus? Muistaako mä kaikki? Kaikki nää tuli niin oikeaan kohtaan, missä paiskasin pöytään. Ei ollut stökissä. Ei ollut stökissä. Me otetaan 10 pizzaa. Minä järjestän, bro. Inshallah. Siellä miettii, missä paloissa me saadaan mihinkin laukkuun. Mä tarvii etusivun ruo, mä tarvii koko Hesarin. Mielipiteet paljon ei mun haittaa. Kymmenen pizzaa tuli. Ai, aika nopeasti tuli. Sanotaan, että 30 minuuttia meni, ei sen enempää. Ei kauan. Meillä on safkat täällä. No on lämpiminen, sieltä tulee toinen saksi. Kiitos pikaisesta kuljetuksesta. Sitten pizzaa lämmintiin. Mä en ole ihan varma, mitä täällä tapahtuu, mut... Tää leikataan irti tästä. Niin sit se veikataan, että mut niinku lasketaan sit tästä alas. Eiku niin. Tän sisälle, mutta tää kansi pitää veikata irti. Niin, että sä tosta täällä ihan mahtuu tonne sisälle. Niin, mä tosta ihan en mahdu. Mun ego ei se edes mahdu tähän halliin. Let's go. Bentsi, missä on taulu TV. Kohta on Bentsi, missä on taulu TV. Kohta on Bentsi, missä on taulu TV. Ja sit ole hyvä, kuvaa. Tajuutko sä, mikä vitu leffa sä oot tehnyt? Mä nostan tätä sellaista. Mulla on kaikki. Meis korva. Yleensä kuvaus paljon purkaa. Toinen lausu on sama, että... Tulisit sä vaan vittu suhteen. Joo, se on tärkeä, kun heitä se. Tajuutko mikä vittu leffa on tää, että sä oot tehnyt? Luulet, että vittu mä ollaan suuttu eilen. Ja sulle sä et voi enää vittu kääntyä tästä. Se oli tässä. Se oli vittu tässä. No niin. Kirjoita se ylös. Mitäs, onks mä vaan aivan naamat perusmukelmissa? Niin... Joo, siis sä, sullahan tulee tossa aika moni niinku panikkaa niin sanotusti. Action. Tajuuks sä vittu minkä leffa sä oot tehnyt? Luulet sä, että ollaan synnytty eilen? Tää oli täs! Sä et selvii täs! Teemu, mä yllätyn, kun sä oot aika vittu kovaa siitä. Äijä nousi. Kävele. Kädet! Tajuut sä, mikä vitu leppa sä oot tehnyt? Kiitos. Bro, mulla on suihku himmaskin. Ja kaikki vaan chiikaa. Ihan iced out. Niin tavallaan paikalla ollut challenge. Kun ikinä ollut. Paikallaan. Joo. Ja sit se koukkuero me tarvitaan kans. Elikkä me pistetään niinku... Jaks, boom. Just näin. Boom. Koska sitä saadaan tää tonne. Just näin. Just näin. Parukki on saanut ison kaljan tänään. Yeah. Let's go. Let's go. Yes. What's going? Yes! Oh my god! Kaikki! My god! Se oli aivan täydellinen! Se oli täydellinen! Se oli jo huikee! Pitäis mennä koukkuun, te ette nähnyt, se oli jo koukussa! Mitä vittu?
Eikö se kuulunut skriptiin, että jalat pitää? Ei. Se vaan lähti kiertämään yhtään. Se nostaa. Huike menikin. Oh, perussunnuntai. Mä pääsen täältä lentä vielä. Se on. Soita poliisit. Let's go. Let's go. Eli auttako kaveri ylös? Joku ottaa penkki alta pois. Joo. Penkki alta pois. Vittu kun on riistaa. Yes. Laskekaa vaan. Irrottako? Yes. Miltä se tuntuu? No niin, kyllä tää on aika pahalta. Joo. Kamera! Käy! Tiedän mikä mun päähän meni, mä otan noin. Meillä tuli lisää yleisöä. Gani! Gani! Menikö? Meni! Suuttu vielä. Oh my god! Käy ja mene lähelle. Sormus kato hetki aikaa. Toki edes. Hyvä sitten. Katse. Just noin tukka, hyvä. Pusu. Ala pusu huulin vielä. Kato mua! Kato mua! Kato mua! Okei, poikki kaveri taas. Hei, kaveri alas! Näetkö, mitä tää tapahtuu? Filmi hindi. Tää on ihan leppoa. Mä oon joissain asioissa eilen syntynyt, mutta tää video ei oo syntynyt. Tää äijä on tän päivän tähti. Jackie Chan. Tää tulee verta puuhun. Action! Vittu tulkaa! Tulkaa ensi tälleen! Tulkaa! Vittu täällä tapahtuu. Tää tai... Rooma bukkaan terapeutin ensi viikolla. Toi on sairaan. Mä en oo nähnyt tällaista ennen. Ei kukaan oo tehnyt. Yes. Me saatiin sen! Yksi kysymys. Farukille ja teille. Jos se laivua on viimeinen, missä nähdään Faru. Viimeinen tyyppi, joka lähtee tästä, niin olisiko ok, että Faru ei vaan killuisi paikallaan, vai ehkä joku, että se pikkusen tuuppaisi, että siihen tulee pieni liike. Se on ihan hauska. Mä kysyin. Voisi voinut vaan tehdä se. Se on hauska. Se on hyvä. Yes, jäijät tulee! Nyt mennään!
Siellä on Dani, hyvä fokus, yes! Just näin, pois frame, pitää. Poikki, kiitos! Yes. Näetkö mitä tälle äijälle tehdään? Tää viimeinen juttu otettiin kahdella otolla. Ensimmäisellä mulla toi video äsken korruptoitu. Se poistui kokonaan se video tuot kortilt, mut onneksi me saatiin nyt tää toinen veto video. Kysy Farukin kuulumiset nopein. Faruk, fiilikset nyt näin actionin jälkeen? Kiinnostaa ku kilo. Tätä äijä on kidutettu koko hiltaan. Pitkä päivä ollut takana, jota paljon kuvattu tänään. Millaiset niinku fiilikset nyt on tällä, kun ilta on lopuilla? Fiilikset on hyvät. Koko kuvausryhmä on niinku hyvä panoksella. Tässä on trendejä näyttelemässä. Sen takia tämä niinku helppo, ei tarvitse tutustua kenenkään. Niin. Helppo kommunikoida. Ja tämä menee oikeastaan paremmin kuin odotin. Kaikki niinku nämä lokaatiot on ihan sairaita. Ja tästä tulee, niinku, me lähdettiin alusta tekemään tehdä elokuva. En edes ole hirveästi räpännyt tässä nyt. Niin. Joku muutama lipsynkki on, mutta siis super haipeas kyllä. Kiikotkaa, tää äijä on post arrest. Tänne! Oh, likaset. Oikeesti meni. Kotiin tuo aika tuolla kohta. I got caught. Mä tiesin tänään, että me tehdään elokuvaa. Mulla oli semmonen fiilis, että tulee leffa. Mut nyt mitä mä näin tänään, mä oon vielä enemmän innoissani. Kaikki hoiti oman tontin, ei turhaa valittamista, kaikki toimitti. Grevi ohjasi meitä hyvin. Mä en tiedä teistä, mutta mulla on ihan tosi hyvä fiilis tästä projektista. Kiitos kaikille. Tämän päivän kuvaukset purkis. Kello on 10 illalla. Mä lähden New Yorkissa kotiin. Nähdään jotain Suomea. Lähdetään tonne kuvaus spoteille. Mitä niin tänään kuvataan oikein silleen muutamin sanoin? Tänään kuvataan, niin haetaan tää ryhmä, ketä on menossa sinne kokoukseen. Niin kaikki haetaan autoihin kyytiin. Näytetään se siirtymä. Vähän niin maalataan, että ketä tässä videossa on rooleissa, niin tänään niin jokainen rooli saa sen oman hetken. Hei, hold on. Video done. Mitkä fiilikset? Erittäin hyvät. Todellakin. Mulla on semmoinen fiilis, että me tehtiin leffa. Todellakin. Äijä etenkin, kun kuvattiin siellä hallilla jotain pätkää, niin siellä ei kyllä elänyt oikeasti huolella, että siellä on tulossa hyvää settiä. Kuuluu mun luonteeseen, että kun mä teen jotain, niin mä teen sen aina täysin. Oli se sitten niin mun oma juttu tai jonkun toisen juttu, niin sillä ei ole väliä. Todellakin. Teen sen aina täysin. Ja se näkyy eilen. Kaikki antoi kaikensa, niin todellakin. Ei sit voi tulla kuin hyvä. Ollaan uudella kuvauspotilla täällä. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Kuvataan vikat lipsynkit. Meillä on tommonen rigi. Kuvataan niinku auton ulkopuolelta. Koska mulla on ne paska asento tässä. Ai vittu, voi sillä tavalla vähän antaa. Jos sä haluat, että mä haluan. Mä tiedän, että tuutte kuvaan mun saratonin mersu, mutta antakaa meidän rauhaa. Okay, that wasn't handheld, but holy shit, that was cool. Se on kuitenkin saratonin auto. Onnea matkaa. Lipsyn, done. Se siellä on huikea setti, Jari. Tää oli ihan huikea. Tää oli tosi hauskaa. Yeah. Kiitos, Osmo. Nyt rupeat tekemään vaan taikoja. Kiitos. Ja kaikki katsoja. Vaan, sorry, en jätä roikkaa. Kyllä. Okay. Eli kuvaukset on nyt purkissa. Kaksi päivää siinä meni, kaksi pitkää päivää. Kiitos teille, jos pääsitte tähän asti tätä videota. Kommentoikaa alas, mitä fiilasitte tästä. Muistakaa käyttää peukut tähän videolle, jos te fiilasitte videosta. Ja muistakaa käydä tsiikaamassa musiikkivideoa. Mä jätän tonne linkin videon tietoihin. Onko sulla jotain, mitä olet sanonut tähän loppuun vielä? Kiitos jengille? Kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Toivottavasti oli mielenkiintoista seurata kuvausta. Meillä oli tosi hauskaa ja mä fiilisin videosta. Mä en ole julkaissut vuoteen mitään. Nyt lähtee nelosalbumiin. Kiitos kaikille supportista, käykää tsekkaa tämä video ja laittakaa mulle koodi IGs vaikka @habiturientti, mä kommunikoin teidän kanssa. Kyllä. Kiitos teille ja nähdään taas ensi videon parissa. Se on moro. Boom.